Sabranski ennen aikaiseen suihkuvi sijalla, mutta sillä on enemmän otteluita pelattuna. Piste keskiarvo on alhaisempi. Piste keskiarvolla mitattuna Lukko löytyy vasta 8. sijalta. Se nyt on sitten jäähyä tulossa tuolta S-päädystä. Nyt lähdetään myöskin videolta tarkistamaan, tuleeko jopa isompaa. Libor Sabranski ja Patrick Westerholm maalin takana Sabranskille tästä jäähy. Ja tuossa se nähdään vielä, kun siinä poikittaista mailaa tulee sinne kyllä turhan korkealle kasvojen seutuville Sabranskilta. Kyllä tästä jäähyä saletisti tulee. Ja se on ulos poikittainen maila, eli tämä nousee nimenomaan sitten videotarkistuksen jälkeen isoksi rangaistukseksi. Tšekkipuolustaja Libor Sabranski ennen aikaiseen suihkuviilennykseen. Ja porilaisyleisö ihmettelee, mutta tässä se nähdään vielä kertaalleen. Poikittainen maila sinne leukaperiin tulee, joten